No niin, hei, torstai on huomenna. Vai onko tänään? En tiedä. Ehkä hei on. Mikäs toi batterileveli tossa? En tiedä. Joo. Red Room Game. Joo, viime kerralla saatiin meidän hienon alle. Ja tälleen. Nyt pitäisi lähteä eteenpäin. Hetkinen, joo. Sykki. Nalle mukaan lähtee. Pimeet on niin hemmetisti. Mitä tää tapahtuu? No niin, olemme... Täällä näin. Pystyykö tota... Oh fuck. Mitä on sikili pitää vielä? What? Voisiko kertoa mulle? Search containers for useful items. Hetkinen. Otas tosta. Kiitos. Päästäks tosta ylös? Joo. Täällä on joku lappu. Mitä siellä lukee? Hei, katso tuo lehmä! Nukkuu siinä ihanasti. Okei. We are but one thread woven from the web of life. All things connect. All things are bound. Selkeä. Run! Oh my god. En mä halua juosta, kun hirveästi on pumppinut päässä. Mitä? No juostaan sitten. Minä juoksen pois. Mikäs onko täällä joku himmeä jätkä? No juostaan sitten. Mihin meidän pitää tuo sikili viedä? No viedään tänne ennenkin. Mitä se höpöttää? Mitä täältä oli? Eiku täällä ei oo mitään. Eiku täällä on tää. Tämä näin. Joo, viedään tänne näin. Oh fuck! Turpa kiinny. Hullu juttu. Vielä tänne, että siihen niin kiva meni nukkumaan. Ei mene. Vielä sitten toisen huoneeseen. Nyt et rupea ahistelemaan. Safety first. Ei pääs pesiin. Tänne näin. Siihen nukkuu. Mene nukkumaan. Ei mennä. Mikä se kuttaa? Katsotaan nopea. Kontrolla. Eestä heittää. Ei heitä mitään, okei hyvä. Alright, en mitä siellä. Eikö mä sen sinne yläkertaan? Juostaan ylös. Mitä se sanoo? Hetkinen. Eikö tähän me ollaan käyty jo? Täältä saa umpikoja. Kyllä oli. Eli yläkertaa. Mikäs saatan torvi tuolla? Toi. Aivot. Tosta. Terve. Mä tulin käymään tällä yläkertaa. Hieno menikin. Teillä on valoita. Minä juoksen tänne. Joo, nyt tulee piu. Oh shit. Kuka se tömistelee taas? Jumman kautta! Tosta saadaan jotain. Mitä sit saadaan? Ei mitään. Kuka tää piereskelee? Ui vitsi, toi on joku hullu örkki. No ei enää. Lähti karku. Vai pitäisikö meidän seuraa sitten mennä sinne katsomaan? Miten se etetään? Ei sitä mitään tää. Hui helvetti, älä kattele sitä nalle, se on hirveän näköinen. Ja nyt ei muutakin tarpeeksi. Tää vähän jumittaa tää peliväli. Hetkinen, what?
Älä nyt katso, kun mä oon katsot karttaa. Tästä päästään alas. Tuliko mä täältä? En tiedä, käydä katsoa. En tullu. Vittu! Saitana. Oi jumakautta, nyt vähän jännitti. Oi vessa saving content, hyvä juttu. Ha? Kirkkomusiikki lähti päälle. Onks meitä joku hullujen huone? Se on niinku meidän paikka. Mä haluan jotain hirveä teknoa lähteä, kato. Reivit käynti, pistetään glow stickin vaan käteen ja aloitetaan reivalla. Ah. Power went off. Section of the facility. The unfortunate timing. We were unable to transfer a critical patient to the emergency department. Okay. Oh no, kusahti ukko sinnekin. Behind the regular room security door. Alright. Should be aware of security door. Door will not operate when the power is out. Okei, okay. Ehkä meidän pitää varmaan saada power tech. You must reset the breaker before using the door. Okei. Okay. Missähän meillä on power breaker? What the fuck is this? This doesn't seem to work right now. Tää on taas klappu. Climbing on crates of medical supplies will not be tolerated. Alright. Siellä on tehty torneja. Oh crap. Oh shit. Mie en halua mennä tonne. Käydäs mä kattoon tätä juttuja. Hei. Sykki, sykki, sykki. Oliks tässä joku ovi? Oli tää joku reikä. Mitä täältä löytyy? Ei mitään. Kahimmeen juttu. Nyt mennään. Uit glow stickke. Glow stickke siis. Ota yksi. Take one. Pani, pani! Mikä siellä juoksee, kurlukka? Äkkiä luetaan paperin, niin saadaan tämän pausa. Aha, siellä on joku kuollut taas. There was a suicide note, okei. Okay. Jee! Yeah. Ranteet auki. Okei, se on istunut wheelchairissa. This is eerily similar to the other incidents. Vai mitä se lukee? Hei, kukas tää kipittää? Joku tommonen himme mummo? Mikä mummo täällä kipittää? Meni piilo. Jumakaata mummo. No, en päästä muualle. Muohan mummo. Mä en näytä enää. Mitä se lukee? Kipling Sittings, Apkus Pakus Christmas Kaskus, okei? Okay. Ah, siinä luki niin kauan oikeastaan. Okei. Okay. Spread of disease. No sehän oli tommonen erittäin selkokielinen hieno teksti viritelmä tossa paperissa. Ihana judanssi. Oh my fucking ass! Pharaoh, walk with me. To match me in suffering. And from those who would seek only solace. Huh. What ails you, Sarah? Perhaps truth, rarely pure, never simple. Joo, tää on selkeä.
Spaces in the Dark. Se on aika hyvä biisi jollakin nimellä. Eikö siis? Hyvä biisin nimi. Faces in the Dark. What? He will likely lose both eyes. Okei. Okay. Ah, täälläkin on lappu. Juman kautta. How to last all over again. And then. Joo. Oh no. Rumors about curses and hauntings. Okei. Pistääs toi kiitosta. Oh, ihana. Oh shit. Tipahti yks piuha. Ihana juttu. Mä vähän virittelen tässä. Pysy sitä. Et tuu nyt ähistele mua. No älä pysy siellä sitten. Mä haluaiskaan. Päästäkö nyt tänne? Joo. Ei herätti tuolla takaisin lappu. Tää glowstickin muuten on paljon parempi kuin se viimeinen. Ah. Siinä pystyt mennä näiden yli. Ihanaa. No tiputipa mun... Ei, en tiputtanut. Aika sairasta. Mitäs sit tapahtuu? Häh? Mut. Eiku niin, pitääks se työntää tai jotenkin? Joo. Eiku, siihen niin. Sehän meni ihan näppärästi. Semmonen joku 100 000 kiloa painaa toi laatikko ja muija vaan vääntää sen sinne, niin... Ei siin. No niin. Hypätään tänne. Mitä saatella? Ihanaa. Jostain pois, mihin mennään? Ah, täällä on kiva lappu taas. Ihku juttu. Osaat sä kiipeä tän yli? En minä tästä osaa nyt kiivetä, kun äsken oli hirvittävän toi kiipeily harrastus minulla. No ei siinä sitten. Mennäkö tonne? En minä osaa mennä tännekään. What? Aha. No mennään sit tähän. Kiipeä siihen. Kiipeä siihen. Ihana. Sit tsykki. Hyi! Oh-oh. Nyt varmaan kuollaan. Me ollaan täällä. Hyppäs alas. Eikä tunnu missään. Nyt panit se nappi sit. Oh yes. Päästi hulluja huoneelle. Tän mä oon aina halunnut. What? Joku riehu. Juu. Se haittaa. Onko sitä ketään kotona? Mitä siinä oli? Halo? Aukespa se hitaasti. Täällä on taas tämmönen lappu. 7-vuotias. Patienti. Okei. Okay. Siellä on mörköjä ollut huoneessa. Ei siinä. Joo.
Hirveen väkivalta se on ollut kaikki täällä. Solitary confinement. Okei. Okay. Onks täälläkin kuin hullu muijalla? Hui helvetti, älä liiku! Jumman kautta, ei tarvitse pelätä jotain. Minä joutuu tää vähän silittelee sinua. Sili. En silittele enempää. Pistääks tuota kaksi päälle? Halo? Holy shit, täällä on tää mummo! Mikä mummo tää? Hui hitto, älä hyppä kimppu! Mikä se oli? Semmonen hirveä juttu. Alright. Mitä siinä lukee? Okei. Pimeät ajat on tullut kaupunkiin. Joo, jotkut tänne karkuun, jotkut tuota asukkaat. Aha. In order to keep peace, the local church and town elders instead mandatory church attendance laws. Okei. Okay. Haistakaa kuule kukkana, minä en tuu polta tämän kirkon. Mitä sitten supannaa? En tiedä. Mutrulle varmaan kun itkettää. Mikäs tää on? Onks me tää jotain? Ei oo. Oho, täällä on radio. Radio ABC lähtee kävelee. Joo, taikka poitko pitkin helvettiin. Jumma kautta joku hölyy pörjöisee tää. Tää on tämä suuri fani. Vähän ruosteessa. Että... Oh God. Holy matterfacker! Matterfackeri! Pistä ovi kiin! Matterfackeri! Mikä? Eiku flare ennen kuin lähtee karkuun. Ei tuu tänne kuule mitä. Ei uskoa tulla tänne huoneeseen, ihme runkki. Mitäs meillä on tää pöydä? Inventory full. You have too many glow sticks. Hitto, pitäis mulla alkaa vetää reiviä tää. Ihana. Omat reivit. Oh fuck. Kyllä sä voit tulla tänne reivaille munkaan. Jos haluut. Ha, en saa otettu niitä enää sieltä. Voi jes, kamanderan berran skadambanka. Onks tää joku juttu vielä täällä näin? Ei lähtenä. Enemää! Ei mitään! Ei mitään, kuulkaa! Ei vittu! Oh fuck! Sä haluaisit tulla reivei. Se oli kovin surullisen näköinen ukko. Onks tää vee kuin runkku? Halo? Joo. Ei tässä mitään, mennä tänne. Tutkitaas vähän huoneet vielä. Ihan hirveä tääntä pitää tää fleiri. Heitään se tonne. Siihen niin. Ei saatana. Ei yhtään jännittänyt. Oh shit. Mitähän sitten? Et tuu sieltä kuule. Tuikkaa turpaa. Heitän tän kameran sun ässi. Kuka täällä on? Mennään tänne näin kattoo. Kuka siellä on? Ei jännittänyt vodka yhtään. Täällä on joku hirveä jari. Whiskey in the jar. Selvittiin ihanaa. En mä tiedä. Hui saatana nääsi. What the fuck is that? Eikö se on toi lamppavahu? Kautta. Oh, meni capsule kick päällä. Ei, periskele! Täällä on klappu. Pause. Ihana juttu! Patient suffers from a hoarding problem. Frequently hiding items she can get
Hyrän sana. Okei. Mitä? Clutching a bitch and mumbling to herself in nonsense. Okei. Disturbing. Ui juttu saatana. Tuli piip kännykkään. Minä menen. Hirveä vingutus tausta. Joo, tuli tehnyt täällä valoa. No en varmaan tuu sinne. Käy vähän kattoo. Tää on niin joku triggeri taas täällä ne. Kuka siellä soittelee? En tiiä. Ei saatana. Ei saatana, mummo tulee sieltä. Anybody there? Satan's grandmother. Joo, terve! Täällä on sigikiili tommonen juttu. Tohon pitää saada semmonen juttu. Me tarvitaan 3 remnanttia vielä. Voi jes, kamandeera. Oh shit! Älä tuu tänne, täällä on hirveä meininki. Onks tää jotain? Use clothes to get the search deeper. We need to go deeper. Nyt juostaan, kuulkaa. Juostaan niin helvetisti. Tänne näin. Kuka on vessas? Ei, persettä on taas meidän mesta. No niin, kyllä lähti! Sinne hävis. Onks meitä jotain? Ei. Next place. Oh shit. Kartta on tommonen. Onks täällä? Ei saatana. Mitä täältä löytyy? Kärpäsi. Eikä mitään muuta. Okei! Mennä pois! Shh! Älä huua sieltä! What is that? Uhitto! Uhitto! Shh! Ei täällä mitään. Oh yeah. Eikä tänne meidän pitää tulla sit, kun meillä on noin 3 juttua saatu jostain. Missä me ei ole käyty vielä? Käytiinkö me täällä? Joo, käytiin. Sit tota... Mennään tänne. Hei, glowstickin niin sammui. Tuolla on tää. Tähän pitää pistää semmonen naule. Need the key. I need the key. I need to find the keykeeper. Eiku keykeeper. Eiku mikä semmonen juttu? Keitti se työtä pelistä. I know there's somebody here. No sepä kiva. Täällä ei oo ketään. Olet yksin täällä pimeydessä. Hetkinen. Täällä meillä on käyty. Ihana juttu, salee tulee, kun jätkä tässä päälle. No nyt vingutetaan. Vingutetaan niin helvetisti. Oh, mahtavaa toi liikkuja itsestään. Meni pois edestä. Aika kohtelias tommonen nyrkki. Voi jessus. Siinä on sikili. Eikö tommonen juttu? Remnantti. I'm done with this hospital. Oh. Broilerin ruumissa on nähty jotain hienoa. I'm not staying here to find out its intentions. Georgia oli sen nimi. Aha, nyt tapahtui jotain hirveet taas. Mä en haluu, että tapahtuu. Missä me päästään johonkin siistiin paikkaan? Juoksi. Älä hengitä! Oh fuck, älä katso minkään. Is there anybody in there? Ei oo. Ei oo. Shh.
Kuka näissä huoneissa jossain semmonen juttu? Missasinko mä semmosen? Jumakautta. Toi vingutus on tosi ahdistava. Ei näissä ole jo. Mennään tonne. Sitten... Oliko me tää käyty? Joo, käytiin. Siditeltiin totana. En koisko tossa sulla? Tutkisitko minä? Oh yeah. Yksi löydetty. Cool. Tarvitaan vielä yksi. Mitä noin äksät tuolla tota? Tuossa on muuten joku lappu. Mut se ei ole semmonen remnantti. Se on vaan tämmönen kuva. Hold on. Joo, siisti. Täälläkin lappu. Okei, meinaan päästä tänne. Alright, eli jos näin tässä matkan varrella on yksi tommonen lappunen, se pitää löytää. Kuinka on? Oh, 27 minuuttia on näytty, jumman kautta. Aika hyvä biitti. Tommonen, siihen vähän vut, se on se hirveä dubstepi. Joo. Turpa kiinni. Että äheisen nyt. Eikö täällä joku ovi? Joo, terve! Täät löyty. Ihana juttu. There's something going on down here. Aha. Proisko-ruumissa on paras meininki ikinä selkeästi. Nyt juostaan sinne saatanapalvelun huoneeseen. Sitten tää... Mistä sinne päästään? Tää tänne. Sitten kerää... Amos toi... I know you're there. Minä tiedän, et sä oot siellä. Eiks on tänne jo? Ei, nyt tähän se selvitä. I know you're there. Ihana. Eikö mitä saatana? Mieti, oi. Hetkinen. Joo joo. Tuotana. Oliks se tästä? Joo. Mua vähän ahdistaa. Mene sinne. Mene sinne. What the hell? Oh yeah, the sakset. En jaksa enää tätä. Okidoki. Joo, okei, perisä! Juokse! Miks toi valo ei liiku ton kameran mukana silleen oikeesti? En tiiä. Tulisiko save content? Anna mulle save. Eiku anna mulle save. Yes, kiitos! Onko se loading vaan? En tiiä. Huhhuh. Joo, nyt kyllä jätetään tähän näin, kuulkaa. Jatketaan ensi kerran lisää. Ihana juttu. Joo. Perse. Nähdään seuraavassa jaksossa. Katsotaan, mitä siellä tapahtuu. Joo. Moro moro.